Niin tänään on kansainvälinen kuukautispäivä ja se järjestetään toista kertaa ja tänä vuonna ensimmäistä kertaa Suomessa. Ja tämän päivän tarkoituksena on herättää keskustelua kuukautisista, rikkoa niitä kuukautistapuja, mitä on olemassa ympäri maailmaa, myös täällä länsimaissa Suomessa. Ja Lunette haluaa olla mukana tässä päivässä sen takia, että meistä on erittäin tärkeää, että ympäri maailman naiset voivat keskustella tasa-arvoisesti kuukautisista. Naisia kohdellaan tasa-arvoisesti. Ja vaikka meillä täällä länsimaissa kuukautiset on aika luonnollinen osa elämää ja aika hyväksytty osa elämää, se ei lähellekään ole niin kehitysmaissa, jotka tämän päivän niin kuin pääpaino keskittyy kuitenkin. Me Lunetella toivotaan, että 5 tai 10 vuoden päästä tämä päivä on kansainvälisesti tunnettu päivä, jolloin naiset keskustelevat kuukautisista. Miehet ei ole poissuljettuja tästä tapahtumasta, koska kuukautiset koskettaa koko yhteisöä, ne ei kosketa pelkästään naisia. Ja me halutaan, että tämä on ihan yleisesti YK:n agendassa oleva naisten oikeuksien päivä. Kuukautisista ei puhuta tarpeeksi eikä tarpeeksi avoimesti. Ja se on sääli. No, sellainen on asia, joka tapahtuu joka kuukausi ja se on luonnollista, mutta sit siitä ei voi puhua sellainen ystäville ja sukulaisille tai muille ihmisille. Kuukautisista ei puhuta mun mielestä tarpeeksi avoimesti vielä. Se johtuu varmaan siitä, että ihmiset kokee, että se on jotenkin niin yksityistä. Se on ihanaa, että Suomeen tuli sellainen perinne, että kun tytöllä alkaa kuukautiset, niin suvun naiset yhdessä juhlii tätä tapahtumaa. Silloin myöskin kuukautisiin liittyvät ongelmat, mitä aika monilla on, ja kysymykset olisi helpompi esittää. Et samaan aikaan kun iloitsee omasta kehostaan, niin sille voi myöskin nauraa. Se naisen nauru on tosi vapauttavaa.